Moro! Pieni päivitys tähän Valmetin käyntiongelmaan, ja mä taisin itse asiassa ratkaista sen melkein saman tien, kun mä sain videon julkaistettua, niin syy, miksi Valmetti hyytyy ja sammuilee tonne noin aina välillä, niin on se, että mulla on ilmavuoto sakkakupin ja tankin välillä. Mä voisin tuohon laittaa päälle video sillä aikaa, kun mä höpötän, miltä näyttää, kun pikkukuplia tulee, kun sakkakuppiin tulee tavaraa, niin se ihan vähän kerrallaan tuo ilmaa sinne. Ja sakkakupin tiiviste näyttää kyllä olevan ei, mutta imupuoli tosiaan sakkakupissa vuotaa. Et joko siellä on löystynyt se banjopultti tankille, tankin imupuolelle, tai sitten tuossa lettoi putkessa on reikä banjopultin ja tankin välillä, että se täytyisi tutkia, mutta sitä mä en nyt tee tällä kertaa. Se on semmoinen remontti, että täytyy ensin saada muutama muu homma tuosta pois edestä ennen kuin ruvetaan hytilattiaa purkaa ja niin poispäin. Mutta joo, sellainen pikku vuoto. Mä nyt ainakin koitan tässä näin, kun mä saan kameran pois, niin mä kiristän vähän noita mihin mä pääsen käsiksi ja katson, että jatkuuko kupliminen edelleen siellä sakkakupin pohjalla, tai siis sakkakupin yläpäässä. Ja jos se jatkuu, niin sit se tietää sitä, että mä joudun purkaa lattian ja katsoa, että minkälainen imuputki tankkiin on ja joutuuko ottaa polttopilli ja messinkin puikon esille, että saa paikattua reikiä. Mut hei! Avataan koneen käyntiin ja me nähdään ensi kerralla ihan eri merkeissä kuin traktorin merkeissä. Pikkuhiljaa, koska sakkakupissa otetaan uudestaan. Imupuoli tolle sakkakupille on jotenkin nytte